Puuha Pete, kaiken korjaa. Puuha Pete, tietenkin. Kaivuri tietää ja Rolle myös. Aamulla alkaa päivän työt. Yhdessä näin kun puuhaillaan. Helposti kaiken valmiiksi saa. Puuha Pete, kaiken korjaa. Puuha Pete, tietenkin. Ystävät hyvät tietävät sen. Leikki on puuha myös yhteinen. Puuha Pete, kaiken korjaa. Puuha Pete, tietenkin. Kas niin, kattila on kunnossa. Keskuslämmityksen tärkein osa on höyrykattila. Ja sitten kuumavesisäiliö. Minä haen sen! Pusku, älä kyllä minä! Ai! Oi! Hupsista. Älä välitä, sinähän yritit vain auttaa. Justiinsa. Siinä. Ja sitten putket ja lämpöpatterit. Katsotaanpas. Oho, tässä taitaa olla jotakin sisällä. Tukkoiset putket eivät kelpaa keskuslämmitykseen. Hei! Pete! Onko kaikki hyvin siellä sisällä? Mitä? Kaikki kunnossa. Kuunteles tätä. Kuulostaa ihan oudolta. Mitä? Kuulostaa hyvältä. Ihan trumpetilta. Selvä, Pusku. Homma pulkassa tältä päivältä. Tehdään se huomenna valmiiksi. Kuulehan, voisin tehdä tästä putkesta helposti trumpetin. Trumpetin! Tiedäthän, sellaisen soittimen. Puhalletaan toiseen päähän ja toisesta päästä tulee ääntä. Miksi? Kerron kotimatkalla. Ei käy. Se ei kelpaa. Mietitäänpäs. Anni, Niin, Kaivuri? mitä puuhaat? Minä tässä yritän keksiä lahjaa eräille ystävilleni. He muuttivat juuri uuteen paikkaan. Mitä aiot antaa? Siinäpä se, Hyrre. Minä en keksi yhtään mitään. Hanki heille vaikka... ihan tyhmää. Anteeksi. Hei, minä tiedän, hanki heille litteä kattila. Eivät kattilat ole liitteitä, Rolle. Kyllä, kun olen ajanut niiden yli. Paljon kiitoksia, Kisuli. Luulenpa, etteivät he tarvitse vieterihiirtä. Hei, arvatkaas mitä? Pete aikoo tehdä trumpetin. Trumpetin! Jep, trumpetin. Hei, älä viitsi. Näytä se minulle. Haluan nähdä sen. Hei! Miltä se kuulosti? Mitä täällä tapahtuu? Pete soittaa trumpettia. Herranen aika, mikä mökä. Kiva ääni. Tosi makeeta. Tämä! Makeeta! Pääsen ehkä puhallinorkesteriin, jos harjoittelen. Pitäisiköhän meidän kertoa hänelle, että... ei kannata hermostuttaa. Hei, älkää niuhottako. Petehän puhaltaa sukat jalasta. Vai puhaltaa sukat jalasta? Joku saisi puhaltaa tuon trumpetin. Kai sen on mentävä kohta nukkumaan. Hoidetaanko homma? Ei pystytä. Kyllä se tästä. Hieno hiljaisuus.
Mitä te oikein valitatte? Minä ainakin nukuin hyvin. Nukuit? Siinä metelissä. Pete on varmaan väsynyt soitettuhan koko yön. Hän ei varmaan soita vähän aikaan. Pete, tuosta trumpetista. Hieno vai mitä? Ja minä tein sen ihan itse. En tarkoittanut ihan sitä. Me kuulee... piilotetaan se. Vauhtia pusku, työt kutsuvat. Toimeksi Nosse, tartutaan tilaisuuteen. Loistavaa työtä, Nosse. Sieltä se ei löydy. Ei, voi ei! Mikä se oli? Mikä? Ai jaa, normaalia aamukolinaa. Selvä, ala tulla. Pitää saada se keskuslämmitys valmiiksi. Niin joo, aivan. Hiu. Hyrre, Niin? saat lähteä mukaan. Tarvitsemme laastia muutamaan paikkaan. Ja hyvä. Voi hyvät hyssykät. Ehkä voisi jättää sen tuonne. Ei niin voi tehdä. Se on Peten trumpetti. Hyvänen aika. Olet oikeassa. Ei, hassumpaa. Melko musikaalista. Ei kyllä vedä vertoja trumpetille. Kas niin, Hyrre. Laastia kiitos. Oletko varma? Totta kai olen. Anna tulla. Selvä. Trumpettini! Miten se tuonne joutui? Miten lie? Ei aavistustakaan. No, ei sillä väliä. Äkkiähän sen puhdistaa uudenveroiseksi. Sepä hyvä. Joo, mahtavaa. Kas niin, uudenveroinen. Rolle, tulehan auttamaan. Selvä se, Pete. Rolle, mistä tuo ääni tuli? Sinun trumpettisi. Olen todella pahoillani. En huomannut sitä. Ei se mitään, Rolle. Itsehän jätin sen tuohon. Ja muutenkin, posket alkoivat kipeytyä puhaltamisesta. Tuohan on täydellinen lahja. Eikä ole. Se on rikki. Täysin mäsänä. Eikä! Tarkoitan... Katso. Se on ihastuttava tuulikello. Juuri tuollaista olen etsinytkin lahjaksi minun ystävilleni. Aivan. Oikein. Luulin tehneeni trumpetin ja siitä tulikin tuulikello. Vieno kiva tuulikello. Trumpetti oli kyllä mukava. Kuulehan, Kisuli, tuulikellon tekeminen on vaativaa työtä. Mahtavaa! Torvisoittokunta! Loistavaa! Voi ei. Ei taas. Minä kyllä tykkään tästä. Parapampau, parapampau.